Ja hyvää iltapäivää, arvoisa yleisö. Matkalla pohjoiseen, jos tällä kertaa pääsis perille asti. Mä olen nyt eilisen päivän jo ajanut. Ajelin Loimaalta Ähtäriin. Navigaattorin mukaan tonne Hämeenlinnaan. Sieltä hyppäsin sitten Tettireitin kyytiin ja otin siitä nyt sen läntisemmän haaran. Lähdin sitä. Siitä kiertää Kangasalan takaa ja sitten Juupajokea, Mänttä-Vilppulaa ja sitten Ähtäriin. Se oli 400 kilometriä, mitä sinne Ähtäriin tuli, ja mulla meni siinä kyllä reilusti aikaa. Ja tää nopeus näillä teillä silloin, kun ne on märkiä, niin ei oo kaikkein kovinta aina välillä. Ja yksi hieno paikka siinä matkalla olikin siinä ennen sitä Vilppulaa, Salussärkkä. Tämä hieno paikka oli, että pistetään tosta vähän kuvaa. Hotelliyöpymisillä tarkoitus vetää nyt sitten tämä reissu. Teltta ei ole matkassa. Oho, vähän on pomputusta. Ihan hyvin tää reitti sujunut tähän asti ja katsotaan nyt kuinka monta pysähdystä kaiken kaikkiaan tässä tulee sitten. Tää on tosiaan aika pitkä matka. Katsotaan, kiva mutka tässä. Aika hyvin meikäläisen rohkeus ja tätä kaasua vääntää täällä hiekalla on kasvanut, että nyt ihan oikeesti pääsee painamaan sopivaa vauhtiakin, ettei tää oo semmoista nuhailua tää eteneminen täällä, että maisemakin vaihtuu. Tarkkana saa tietysti olla, kun on kapeita reittejä ja metsät on täynnä eläimiä. Jaha, tästä käännytäänkin. Täytyykin taas koittaa katsoa vähän paremmin tota navia. Se on vaikea keskittyä kahteen asiaan samaan aikaan. Navigaattorista ton jäljen seuraamiseen ja sit siihen, että höpisee tälle kameralle. Ehkä tähän täytyy tähän ajamiseenkin vielä keskittyä. Täytyy vaan pitää se, että oikeesti tunnin välein taukoa. Silleen edes, että vähän venyttelee ja näin, niin ei toi perse puhdu sitten ihan kauheesti. Nyt mulla tosiaan tää päivä onkin vaan 300 kilometriä. Kyllähän siinä tietysti mulla, mä veikkaan, että menee 6 tuntia aikaa, että tää riippuu tietysti siitä, että jos tää on tällaista pätkää koko matka, niin ei mulla sitten niin kauan mene. Huomisellekin on varannut vähän lyhkäisemmän pätkän. Se oli mun mielestä vaan 250. Paljakka olisi kohteena siinä. Ja sitten seuraavana päivänä pitempi. Katsotaan millainen suunnitelmat menee. 6 suunnitelmat on tehty menemään. Oho, siinä oli ihan kauhea lammikko, mutta onneksi tässä pärrässä on hyvä jousitus. Se oli aikamoinen kuoppa. Väännetään hanaa. No, vähän kapeampaa reittiä sitä sitten löydettiinkin ja mutkaisempaa ja möykkysempää. Tämän takia tänne tultiin, että löytyy kivoja teitä. Ja tämä on erittäin kiva. Tässä oli jonkin verran autoliikennettäkin havaittavissa, että täytyy olla tarkkana mutkissa, ettei ajaudu vastaan tulevan eteen, jos semmosia tulee. Mieli on aurinkoinen, vaikka ilma ei. Kyllä tää on niin hienoa puuhaa. Jaha, turvetuotantoalue. Selvä. No, ei mitään, paukutetaan me niistä ohi eikä oteta poliittista kantaa asiaa. Taas vaihtu soratien tyyppi. Tai metsäautotien. Niin isoa kiveä tää. Ei pääse ajamaan ihan niin lujaa, mitä noita toisenlaisia. Tää on aika venkoilevaa touhua. Jaha. Mitäs nyt sitten tehdään? No, ei kai siinä. Kai se täytyy tosta kokeilla. Pääsenkö mä yli? Kyllä mä uskon, että tosta varmaan yli pääsee. On mulla tässä pohjapanssarit sun muut, että
Kasaisko siihen helpotukseksi tuohon vähän kiveen? En oo nurin täällä yksinä, niin tätä on tosta vähän sen muotosta, että pääsen siitä paremmin yli. Niinku noin. Mun mielestä aika hyvän näköinen. Tää on nyt sitten meikäläisen rungoyritys tuli kaste, että täytyy kyllä sanoa, että tuli hyvä fiilis, kun onnistui tossa. Eihän se niinku mikään paha runko todellakaan ollut. Olisi se onnistunut ilman sitä kiveäkin siinä apuna, mutta kun sellainen sattui olemaan siinä käden ulottuvilla, niin käytin hyödyksi. Onneksi tässäkin on riittävän korkea maavara, että ei toi ollut lähelläkään. Saa aika paljon isompi runko olla, että se menee edes pohjapanssarin varaan. Ja toiseksi sitä varten se pohjapanssari on tässä, että sen kanssa voi kolistella puurunkoihin. Nyt muuttui kivaksi tää reitti. Toivottavasti vaan ei tuu ketään vastaan, niin saa painaa kaasua. Pito on hyvä ja täällä rupee jo kuivumaan tää tie niin paljon, että mä saan heittää kohta sadevaatteekin pois niskasta. Nää sadevaatteet, nää on tosi hyvät. Eilenkin kun sato koko päivän, niin en kastunut muuta kuin sisältä se, että nää on tosi hiostavat. Välillä mennäänkin sitten taas ihan asfaltilla. Ei varmaan kauhean pitkään. Aika tehokkaasti täällä riittää noita hiekkateitä siihen, että ei tarvi käyttää pikitietä ollenkaan käytännössä. Niin kuin sanoinkin, tästähän me lähdetään Vehkoperän tielle. Vehkoperä ja Kortejärvi. Ei muuta kuin hanaa sanon minä. Mulla on käytännössä pakattuna nyt silleen, että vaihtovaatteita käytännössä pariksi viikoksi ja sitten kameravehkeet ja mitä nyt kaiken näköistä ylimääräistä täytyy olla, vähän uimahousuun ja sitten elektroniikkaa muuta, niin vähän bluetooth-kaiutinta ja latureita ja lääkettä, ensiaputarviketta, jne. Hyvin mahtuu tähän pyörään nyt mukaan kaikki ja on tosi kätevästi niin kuin kaikki pakattuna. Joku 1900 kilsaa mä arvioittin, että multa tulee koko matkaksi Loimaalta Saariselälle. Katsotaan millainen se pitää paikkansa. Eikö se nyt yhtään niin kuin voi mennä sinne? Kiitos. No mieluummin minä ajelen kyllä tässä. Luulisi ymmärtävän, että ei pärrällä viitti mennä tommoseen pyöriväiseen kiveen. Mutta toki mä sinne menen, jos ei joku halua tosta keskeltä väistää ollenkaan. Niin. Näytti vaan siltä, että se vaan tulee siinä keskellä, mutta kyllä se sitten väistää. Siinä oli vähän pehmeätä, mutta ei se menoa haittaa. Noi renkaat on tosi hyvät, noi Michelin ja Anaki Wildit. Niitten kanssa uskaltaa oikeesti painaa näissä mutkissakin ihan kunnon nopeuksia. Jaha, ja pitkä suora. Ei mitään, jatketaan taas. Nyt on pitkää suoraa. Vehkoperän tiellä ollaan edelleenkin. Jaa, se muuttuu asfaltiksi välillä. Päällysten vaurioiseksi sellaiseksi, mutta näillä mennään, mitä on annettu. Johonkin pikku kyläkeskittymään sieltä sit tultiin. Mikä lienee paikka? Vehkoperä taitaa olla. Tää ei oo kivaa, kun näitä isoja teitä joutuu ajamaan. Mikäs tää on 16 tie? Tai iso ja iso, mutta saa sen rajoituksella tällä. Tää on ihan tylsää. Kauaa ei kestänyt. Ei 10 kilometriäkään ollut, mitä sitä
asfalttia ajettiin ja nyt ollaan taas oikeinkin hyväkuntoisella hiekkatiellä. Saa antaa hanaa. Melkein pari tuntia tässä jo matkaa tehnyt. No, tankatessa meni aikaa ja on vähän pysähdellyt tuossa muutenkin kuin pelkästään kaatuneiden puitteen ylihyppimään, niin menee sitä aikaa. 90 kilometriä on 300 nyt ajettu ja näköjään vettä rupeaa tulemaan sit oikein maan p***isti. Täytyy varmaan laittaa tuohon tankkilaukkuun sadesuoja päälle, ettei kännykät sun muu kastu, kun ne on siinä vaan heitettynä. Ne ei oo drypäkeissä. Melkein kaikki mulla onkin muu drypäkeissä. Jees, löysi hyvän tienpään mihin pysähtyä. Otetaan toi nyt tuolta. Just sain sen tuolla tankilla pakattuakin tuonne paikalleen takaisin, mutta revitään se nyt sit sieltä pihalle. Niin. No se oli siinä. Melkoinen urakka. Joku hieno somistuksen laittanut siihen risteykseen. Ihan kivaa puuhaa on kyllä nyt. Vesisadekaan ei juurikaan haittaa muuta kuin tätä kuvaamista, että on vähän silloin, kun joutuu koko ajan pyyhkimään tätä linssiä, niin ei sitä oikein tuu mitään. Sit se unohtaa ja selittää jotain jännää ja sit kuva näyttää ihan persereiden sisäpuolelta, niin siitä tulee yhtään mitään. Jo toi pilvipeite tossa alkaa pikkuhiljaa rakoilemaan silleen, että tuollakin näkyy vähän sinistä. Kertois siitä, että nämä sateet tässä pikkuhiljaa väistyy. Olisi aivan hienoa, jos huomenna ei tarvis vetää näitä sadevaatteita niskoon sitten, kun lähtee liikenteeseen. Siinä on tietysti semmonen puoli sitten, että jos ei vedä näitä sadevaatteita niskoon, niin täytyy noin pitkät kalsarit kyllä laittaa. Mutta sit jos kesken ajo rupeaa satamaan ja haluaa heittää sadevaatteen päälle, niin sit tulee ihan kuuma, kun on ne pitkät kalsarit tuolla alla. Täällä ollaan erittäin keskellä. Taas ei yhtään mitään. Ja kuten sanottua, niin kyllä täälläkin joku asuu ja viljelee maata. Kyllä tää on iso pläntti tää Suomi ja harvinaisen vähän sitä näkee autoratista. Tälle tehtireitille kun lähtee, niin kyllä näkee sit niin paljon kaikkea hienoa ja just sitä, että näkee missä, no näkee tämmösiä paikkoja mihin ei koskaan tulisi. Miten muut asustelee jossain. Nonni. Hän oli sentään hereillä, vaikka vauhtia olikin päällä. Se on vaarallista toi, kun jos oijotaan noita mutkia, mutta tämä kuski oli oikeesti niinku asiansa päällä, että se onnistui oikein hienosti tuo. Aurinko rupeaa tuolta näyttäytymään jo ensimmäistä kertaa tällä reissulla edes tälleen pikkasen mitä nytte. Vielä se tulee pilvien välistä, mutta kyllä piristää sitten mieltä. No niin, nyt se tuli se auringonpaiste. Se on kesä nyt. Ja taas muuttu reitti. Nyt onkin kapeeta uraa. Soitten keskellä näköjään mennään. Juoksuahon tie. Jaha, edessä Paskolammen tie. Selvä. Kapiaa on, täytyy ottaa iisisti. No on tää justiinsa sentään edes niitetty nää reunat tästä, että tää olisi aika pusikoitunut. Pitkään tossa pääsi oikeesti ajamaan niinku koko, jaha, mitäs kauriita täällä pomppii. Enkä pois. Niin. Pitkään pääsi ajelemaan tossa niinku lujaa. Hiekka teitä pitkin, että maisema on vaihtunut, mutta tämmöisellä reitillä se nopeus putoo väkistenkin, kun
Et sä näet tonne mutkan taakse, niin on pakko mennä hiljaa ja keskinopeus laskee sinne 50, vaikka tässä suoralla sen 80 saakin tauluun melko helposti. Mikäs siinä on? Joku metsäkanalintu. No mene n**tiin siitä. Joo, aikamoinen rallipätkä tämä. Tulipas yhtäkkiä kauhean synkkä metsä. Tää näyttää sellaiselta, että tänne voisi eksyä. Otin tossa pienen tauon ja join vähän vettä ja kattelin karttaa, että mitä seuraavaksi on luvassa. Ja nyt on tämmöstä tietä sitten. Ja Pihtipudas on seuraava osoite. Sinne on joku sen 10 kilsaa matkaa vielä tästä ja siellä ajattelin sitten tankata rätkän ja itteni, syön jotain. No, taas aikamoinen monttu. Tai itse asiassa kaksikin. En saanut ohi väistettyä niitä, mutta ei se haittaa, ei ne ollut niin hirveän isoja. Pitkiä suoria tässäkin tiessä on. Tää taas toi keskikaista, se on kaikkein parhaimmassa kuosissa. Mitäs se olikaan? Katsotaas tosta nyt. 143 kilsaa tälle päivälle, elikkä aletaan niinku puolessa välissä tämän päivän urakkaa olla. Ja kyllä ne kilometrit tässä vaan kasaantuu. Hetkinen, nyt mä taas innostuin painamaan niin lujaa, että mä oon hukannut reiti. Voi missä se on? Voi vittu, mä tulin ihan hirveen pitkän matkan. Se on tätä, kun keskittyy sitten tähän kuvaushommaan, niin sit käy tällaisiin. Ei ollut ensimmäinen kerta tällä reissulla, eikä viimeinen. Se on, kun toi on vaan toi jälki, mikä tossa näkyy. Et se ei mitään mutkia ilmoittele toi navigaattori. Missä semmonen tie edes on? Tässä, kylläpä oli. No niin. Ei muuta kuin mentiin. Tää onkin vähän kapeempi. Joo, se on sellaista, kun keskittyy johonkin muuhun kuin ajamiseen, niin tulee tämmösiä. Kylläpäs se tuntui kivalta. Taas on pitkä suora ja kivoja mäkiä. Vähän tuntuu käsissä kyllä nyt, että tätä ajamista on tullut tehtyä. Ei mitenkään silleen liikaa, mutta tuntuu kuitenkin. Yöunet tekee kutaa sitten, kun se tulee ajankohtaiseksi jossain vaiheessa. Tää on ollutkin kyllä kiva tie. Oikein tämmöstä kunnon metsäautotietä. Mikäs tän nimi on? Koninkankaan tie. Semmonen. Pihtiputaan lähistöllä. Ei tässä ympärillä paljon mitään näy kartassakaan, että ihan metsässä olla. Hieno puuha. No, sit tultiinkin pois metsästä. Hetkeksi. Maataloja ja sellaista tässä. Murron tie. Tähän suuntaan. Ajo omalla vastuulla. Kenellä muulla se vastuu olisi kuin itsellä. Ei se, kun taisi keskittyä noihin raskaan kalustuhommiin. Siinä oli liukasta. Kyllä hieno päivä tää on ollut ajamiseen. Nyt sitten, kun toi sateet tosta väistyi, niin nyt on oikein mukavaa. Pihtiputaalle luki 34 tässä risteyksessä. Katsotaan, että mennään kivan näköisestä paikasta. Kato, siellä on hieno laavu jollakin. Joo. Saaren kylä on paikka nyt ja komiaa maisemaa.
Pihtiputaan tie. Uusi hieno asfaltti ja näyttäisi olevan aika kiva tämmönen mutkapätkä. Tekee mieli vähän tämä tuota kahvaa oikein kunnolla. Onneksi tässä mun pärrässä ei mitään tuulilasia ole tälle. Alkaa toi ottaa toi tuuli silleen vittu, niin se toimii vähän niinku sellaisena jarruna, ettei tuu otettua ylimääräistä vauhtia niin paljon. Pari 3 litran kannua bensaa on mukana. Lähtee jännitys tästä, että vaikka tää mopo sanookin jo, että 28 kilsaa enää pääsee tankillisella, niin ei tarvitse jännätä yhtään. Jos se loppuu, niin otetaan sitten tuolta sivulaukusta vähän lisää. Nelostie. Ollaan Pihtiputaan keskustassa. Eipä ole tännekään tullut koskaan poikettu. Nyt tuli. Kun reitti vie täältä. Siinä on vanha silta. Vähän sitä ripottelee vettä taas, mutta ei anneta sen masentaa. Tässä olisi nyt sitten viimeinen rypistys tälle päivälle. Pari kiekasua menee niin kuin näin nelostien sivu. Nyt toi kilometrejä tulee paljon enemmän, mitä suorita reittiä tietysti, mutta en mä nelostietä haluaisi ajallakaan. Tämähän olikin kiva reitti. Kyllä kaiken näköisiä tienpätkiä tälle teettireitille on keksitty. Nyt on kunnon mökkitietä. Jaha, siinä tulikin mutka sitten, tai risteys. Ja vasemmalla paskapuro. Selvä. Joo, viimeinen ryki tässä sitten vielä ennen Kärsämäkeä. Nelostietä tuossa semmonen 10 kilsaa tuli reitti ja sitten se koukkas tänne. Mikä tää oli? Tapanila Väätti. Tässä on. Mennäänkin ihan suoraan pihan läpi. Mennään hiljaa. Ja kiva päivä ollut ajella kyllä, mutta nyt alkaa jo tälle päivälle vähän niinku riittämään. Et tekee mieli päästä katsomaan vähän kamoja kuntoon ja katsomaan huomista reittiä ja sitten vähän vähän niinku väsyttäisikin ja nukkumaan ja näin, että pääsee sitten huomenna kunnolla liikenteeseen. Kyllä mä tossa harkittin, että olisin jättänyt tän pätkän tätä teettiä pois, että olisin mennyt tonne Kärsämäelle suoraan nelostietä, mutta 44 kilsaa nelostietä kuulosti ihan kamalalta idealta, niin vähän ajan ennemmin täällä. Mimmonen lätäkkö tän sillan alla on? No ei, siinä menee kyllä ihan voi niinku sanoa ihan joeks. Kyllä on oikein niinku, tämä on sellaista metsäautotietä, mistä tämä valtio on tehty. Onpa hieno paikka. Kivan näköinen järvi. Ihan rantaa pitkin mennään. Taas on vauhdikasta tietä. Hienossa kunnossa. Ollaan kauan siinä meni, että mä osasin luottaa tähän prätkään ja renkaisiin ja näihin, että tää hiekkatieajelu lähti sujumaan silleen, että ei tarvi koko ajan jännittää, tai itse asiassa ei tarvi enää yhtään jännittää, niin
No nyt tää on hienoa. Alkaa olemaan nyt se 6000 kilometriä vasta mittarissakin prätkällä. Et hirveen pitkä matka nyt ei enää sinne Kärsämäelle ole. Mitäs tästä olis? Parisen kymmentä suurin piirtein. Mä menen sinne sit roplaamaan varusteita ja räpläämään itteeni. Aamuks tää vielä lasketaan kello 10. Oli sitten omanlaisensa seikkailu toi Kärsämäen keikasu. Olin tosiaan siinä Juustoportin rakennuksessa, on muutama hotellihuone ja olin siellä. Se oli kiva paikka. Mutta siellä huomasin sitten, että puhelin ei lataa ja akku tietysti loppumassa. Tosi miellyttävä yllätys. Ei kai siinä sitten. Akku sitä sitten ehtoilla loppui ja kerkesin katsoa, että onhan tossa Veikon kone, mikä aukeaa ysiltä. Ja kävin nyt sitten ostamassa uuden puhelimen ja siinä nyt oli vähän virtaa, että katsotaan, jos se nyt päivittää sovellukset ja lähtee pelaamaan, että saa ihmisiin WhatsAppilla ja ynnä muilla yhteyttä. Tosi kiva yllätys tolleen, että kävin siinä sitten Jones-baarissa vai Jones-pubi, mikä se nyt sit onkaan, paikallinen kapakki, ja söin siivet siellä ja join muutaman oluen. Oli kiva paikka. Hyvä, että tuli sielläkin käytyä. Aamiaisen sai tosta Juustoportin myymälän systeemeistä. Siinä oli vähän sämpylää ja puuroa ja jogurttia. Tarkoitus laittaa hanaa ja päästä sinne Paljakkaan tänään. Meillä on tänään luvassa yksi lossikyytikin. Se kulkee onneksi. Oliko se puolen tunnin välein, eli se ei ole niin tarkkaa sitten. Keli on ihan loistava nyt. Sadevaahteet sain pakata pois. 11 astetta lämmintä. Mä pitkään kalsaria laitoin alle ja ei siinä mitään. Mä väännän hanaa ja katsotaan tästä sitten seuraavaksi, kun tulee mielenkiintoista kerrottavaa tai nähtävää, niin pistetään taas kameraa päälle. Ojan kaivuu hommia näköjään täällä. Aika pitkä pätkäkin. On ajellut tässä rauhallisesti, kun tuolla oli ihan oikein 40 kyltti. Jaha. Otuksia. Karvasia elikoita. Jaha. Kaipa se loppu siihen se ojan kaivuu. Vaihdetaan me kaasua. Tässä on taas pitkä suora näköjään. Alkaa maisema vaihtumaan. Tänäänkin on helppo päivä todennäköisesti luvassa, että sitä kilsaa nyt ei pitäisi yli 400 tulla ja sitten pääsee taas hotellin lakanoihin yöksi. Jaha. Siitä on kakarat lähtenyt varmaan kouluun, kun siinä oli fillareita tolleen ja siinä on lehmä. Nonni. Kyllä niin maalla ollaan, kuin maalla voidaan olla. Kärsämäeltä lähdettiin tästä ja suunta on itää. Kiviperän tie tällä hetkellä mulla alla. Ja hyvältä tuntuukin tämä tie. Toivottavasti tänään saadaan kans jotain kivaa metsäautotietä, mikä olisi vähän syheröisempää. Ja tässä on tätä kilometriä kuitenkin niin paljon, että eiköhän joka päivälle joku pieni seikkailupoikainen saa. Eilistä puhelinepisodia en olisi kyllä tarvinnut. Tai no niin, no tällekin päivälle se meni. Tää on komiaa touhua. Siis, ja keli on ihan täydellinen, kun ei, nyt ei ole kuuma eikä kylmä. 13 astetta näyttää lämpötila ja pilvetön taivas melkein. Välillä taas hypättiin asfaltille. Ei lainkaan pöllömpi tie tämänkään. Mikäs tää oli? 599. Hien numero. Hienoissa metsä- ja suomaisemissa tää menee. Ja oliko se pyhäntä nyt sitten tuolla edessäpäin? Liikennettä ei juurikaan oo. Eikä ole ihan parhaassa mahdollisessa kunnossa, niin kuin näkyy.
88 tie Iisalmen suuntaan ja tästä ollaan kääntymässä pitkän kankaan tielle. Vähän maastompaa reittiä. Oho! Enpäs ole vielä näin maastoista reittiä mennykkää. Laukut mukana. Hyvinhän tää menee. Vaikka nyt ei oo ihan maastosäädöissäkään. Mulla on tässä nyt tällaiset vähän kovemmat asetukset, kun on kuitenkin tuota kuormaa päällä. Hoplaa! No niin! Kyllä tätä mielellään ajelee tälleen maastossa. Tämmöstä kun olisi reittiä niinku kilometritolkulla johonkin suuntaan, niin ai p***kele, se olisi siistiä. Huomaa, että tää alkaa oikeesti tuntumaan niinku käsissä ja pistää hengittää paljon raskaammin tää homma, kun hyppää tällaiselle pienemmälle uralle. Tätä eteenpäin. Ei lainkaan pöljemmän näköinen tämänkään reitti, mutta toi oli hauska koittaa toi ura tuolta. Näitä lisää. Kyllä nyt on upeeta. Tulee oikein kesäinen fiilis taas. Pari päivää tuossa sateessa ollut, niin kun katsoo tätä tämmöstä kangasmetsää auringonpaisteessa, niin aha, me lähdetäänkin tonne. Hyvä, että just katoin. Navia olisin ajanut meinaan tästä ohi aika railakkaasti. Tässä on hyvät tämmöiset urat, missä ei toi hiekka pyöri yhtään alla. Saa otettua ihan vauhtejakin. No. Sanoo hän ja jarruttaa 40 tuossa mutkassa. Mutta tää on kapeeta. Täytyy, kun ei näe, että onko tulossa joku edestä, niin täytyy himmata. Horsmatto kukkinut ja haituvaa lentää ilmassa. On tää vaan jotain erinomaista. Nyt ei kyllä, tää on aika tämmöstä muljuvaista tää sora, että nopeudet täytyy nyt mun pitää vähän alhaisena, ettei käy mitään liukastumista. Valtava määrä täällä menee näitä metsäautoteitä ristiin rastiin. Täällä on hakkuualueita ja näin. Niin. Kyllä on vähän haastava tie. Välillä on tämmönen kunnon uraa, mistä on menty enemmän, mutta tässä mutkissa se sitten häviää ja siinä onkin sitten vähän enemmän sättäämistä. Tää oli semmonen kuin rapisevan tie. Hyvin on kuivunut, vaikka tässä nyt pari päivää on sadellutkin. Vähän se tosta vielä kostee on, mutta ei ainakaan rapa enää lennä. Ainakin housut on pysynyt ja puut sit ihan puhtaana. Ei mitään, nyt painetaan taas sitten hetken pätkää tätä 28. Semmosta suota ja valtava kokoista tuulimyllyä. Kainuuseen pätkähdettiin nyt. Oli kyltti tuossa äsken. Tää on varmaan ollut nyt pisin pätkä tämmöstä asfalttitietä tällä reissulla. Tonne tarvis lähteä Väyryssuo, Hautakankaan tie, mutta sit mä kattelin tuossa vähän tota karttaa ja totesin, että huoltoasemia ei ole seuraavaa 150 kilometriä satu kohdalle. Täällä suunnassa on Vuolioilla bensa-automaatti 5 kilsan päässä, niin mä käyn tankkaamassa siellä ja sit tuun tähän takaisin ja jatkan matkaa. Mulla olisi silleen ollut, että todennäköisesti se olisi riittänyt, mutta ei viitti riskeerata. Riskejähän siinä on niinku
lainkaan. Mulla on 6 litraa bensaa tuolla takana mukana. Mutta kun en mä jaksais ruveta purkaamaan niitä tuolta, ne on siellä niinku alimmaisena. Kun ei mulla niille tarvetta nyt tässä. Hyvä tekosyy katsella tämäkin tie edestakasi. Jos sitä nyt 10 kilsaa tulee, niin nyt paha koukkaus on. Ja ajamaahan mä tänne on tullut, et enkä pakkailemaan varusteita. Ja käydään tuolla tankkaamassa ja tuun takaisin tohon ja sitten jatkan. Ihan hirveesti mulla meinaa tänään ei olekaan kilsoja jäljellä, että joku se 150 vähän reilu ehkä matkaa. Mä otan tänään tosi rennon päivän ja kerään paukkuja huomiselle. Onpas siinäkin kivan näköistä tommosta aavaa. Jees, Vuolijoki. Tänne suuntaan. Mistäköhän me löydetään se tankkauspaikka? Löyty. Pankkitalo. Onpas Vuolijoki kivan näköinen kylä. Joo. Tämmönen mesta. Oli kyllä hyvä ratkaisu toi käydä tuolla tankkaamassa. Saati sitten, että joutuis purkamaan noi laukut ja tankkaamaan niistä kanistereista ja sitten nehän täytyisi tietysti taas täyttää. Ajattelin tarvita niitä vasta ihan viimeisenä päivänä. Tässä ollaan, mistä lähdettiinkin tankille ja sit lähdetään tonne Väyryssuon suuntaan. Nyt on komia reittiä. Vähän oikein kuoppaakin tässä. Saa vähän väistellä, jos ei halua persehierontaa. Suhteellisen väkivaltaista persehierontaa. Noin. Tuosta ja tuosta ja tuosta. Slalomia. Jonkin verran on matkaa tosiaan ja mitään taukopaikkojakaan ei oikein silleen tuu matkan varrelle. Ehkä siellä, kun mennään sillä lossilla yli, niin siellä oli joku leirintäalue. Täytyykin käydä ehkä tsekkaamassa se. Vähän rapeis nälkä olemaan, mutta onhan mulla tuolla noita proteiinipatukoita ja kuivalihaa ja sellaista on parannut, että ei välttämättä tarvii edes syömään pysähtyä. Ei mentykään Väyryssuolle, kun mennään vielä tähän suuntaan. Muuttui vielä kapeammaksi reitti. Ja kivemmaksi. Haa, komiaa. Väännetäis vähän oikein hanaa. Ja vaan tämmösiä reittejä on ilo ajaa. Nää on kyllä nyt täytyy sanoa, että tällä nää Trans Eurotrail reitit on semmoista, että mulla on ihan ylimitoitettu prätkä niinku maasto-ominaisuuksiltaan, mutta parempi se silleen on, että ei tuu mitään ongelmia. No oli siellä tietysti se yksi puunylitys eilen, että näin, mutta kyllähän täällä nyt menisi tämmöstä reittiä menisi ihan millä tahansa prätkällä, ei mitään ongelmaa. Täällä ollaan niinku semmosissa hommissa, mitä varten nää tiet täällä kulkee. Oho. Hyvä tuoksu. Ja tähän väliin parimmin sen klippi siitä, mitä mun ajopäivä suurimmaksi osaksi on silloin, kun en keskity hyvin kameralle.
pitkään suoraa tietä saatais painoa. Tää on niinku asfaltilla ajelussa. Jaha, sit käännytäänkin täältä hiekkateiden highwaylta Metsälammen tielle. Jep. Tutun näköistä. Kyllä tällaista on jo ajeltu. Ja taas ihan erinäköistä tietä. Tää on tosi semmonen möykkynen ja pompottava, että ei viitti ihan hirveen lujaa ajella taas. Mikäs? Mitäs? Mitäs te olette? Jotain. Metsälintuja ne oli. Todi. Manaman saloon ollaan menossa. Parikymmentä kilsaa tuossa näytti, että sinne olisi. Katos, täältä saa. Lossilla saa pehmistäkin. Hoplaa. Alassalmen lossi liikennöi. 5 kilsaa. Ja Tervantie. Nyt ollaan tulossa siihen Alassalmelle. Auta kauheita möykkyjä. Katsotaas, kello on 12.40. Elikkä mun mielestä se oli 1/2 tunnin välein, mitä niitä menee. Että eihän tossa nyt sitten kauaa tarvi odotella. Joo, tissikyltti siinä. Olen huomannut, kiitos vaan. Kyllä niitä oli tässä noin melkoisia möykkyjä. Sieltä se on justiinsa tulossa tähän suuntaan näköjään toi. Semmonen paikka sitten. Olen mä tän joskus jossain videossa nähnyt. Täältä mitään pehmistä saa. Sieltä se on juu tänne päin tulossa. Se on hyvä, että tämmösiäkin systeemejä on. Niin tulee kivoja reissuja. Toinen kerta, kun tämä pärrä on nyt sitten lossissa. Mä pääsin vielä ihan piikkipaikallekin. Semmonen ylitys se. Olipa hieno kokemus tämäkin. Tämähän on kivan näköinen tie. Kapea ja mutkainen. Sopii mulle. Päällyste päättyy. Sekin sopii mulle. Erittäin hyvin. Paremmin kuin hyvin. Manaman salon tie. Kyllä täällä vaan kiva vaihdella. Aha, rantaan tultiin sieltä. Taas. Onpas hienon näköinen mesta. Onks tässä niinku joku beachin tapainen? Joo. Upeita paikkoja tällaiset. Kultahiekat. Tässähän se olikin. Kahvilla. 18-20. No onpas erikoinen aukioloaika. Ei meillä ole lähelläkään sitä vielä. Kello on vasta 1:30 iltapäivällä. Ei sinne sitten mennä. Jatketaan me matkaa. No hemmetin kiva tie tämänkin ajaa.
maisemat on kivat, tommonen kangasmetsä. Tätä on siisti painaa menemään. Olisiko täällä jotain semmoista, että sais jotain syötävää vaikka ja kahvia? Ei olisi lainkaan hullumpi juttu. Joo, kävin siinä syömässä ja oli hyvää safkaa. Sipulipihvi. Ei ollut mikään jauhelijapihvi, vaan oikein sipulipihvi. Ja mediumina tuli kuollutta lehmää. Hyvät setit. Hieno paikka. Nyt sitten olisi semmonen about 100 kilsaa. 180 tänään jo ajanut. Ei tunnu kyllä yhtään niin pitkältä. Mä aloitin päivän kyllä tosi aikaisin, että ei se ihme. Kello on nyt vasta 2:30, että mä oon hyvissä ajoin tuolla Paljakassa sitten. Jaha, tässä on joku vähän korkeampi silta oikein. Semmonen. Nyt taidettiin tulla pois tosta saaresta sitten. Tähän suuntaan silta ja toiseen suuntaan onkin sitten lossiyhteys. Jaha, me lähdetään kans tonne. Lähdetään karavaanarin perään. Ihan kiva päivä. Tää on ollut tämmönen vähän rennompi ajopäivä nyt sitten. Huomisesta tulee hurja. Kilometrit on mennyt taas suht hätäseen. Tossa tultiin parikymmentä kilsaa silleen, että tärinä kävi. Tullaan Oulun tielle ja käännetään Paltamon suuntaan. Ja siitä sitten koukataan ylöspäin. Luulen kyllä, että olisiko tää ollut niin, että nyt mennään sitten tätä isoa tietä sinne saakka. Pahoin pelkään, mutta mennään nyt sitten. Alkaa näitä korkeuseroja näkymään pikkuhiljaa. Huomaa, että ollaan tulossa pohjoisempaa ja keskemmälle tätä maata. Tylsää tää vaan on tää ison tien ajaminen, mutta onneksi täällä sentään on mukavammat maisemat. Voi jotain kukkulaakin näköpiirissä tuolla edessä ja näin. Sitä käännytäänkin sitten tonne. Ei menty ihan Paltamoon asti. 8 jäi vielä menemättä ja mennään pienemmälle tielle. Tää onkin tämmönen harvinaisen pikkunen tie. Mahtaako olla kuinka pitkälle asfaltoitu? 80 lätkällä tää ainakin on. Mitäpä lotto, että kuinka usein menee bussi tästä? Bussipysäkki. No ei siinä kyllä enää ollut ainakaan niinku bussipysäkin merkkiäkään, että katoavaa kansanperinnettä. Se, että julkiset kulkisi jossain hevon tuutissa. No siihen se päällyste sitten loppu. Oikein hyvä juttu. Mielellään kiitos. Sitten mennään tänne. Tääkin on iso tie, mutta tosta käännetään ihan just vähän pienemmälle. Otetaan nyt rauhassa, kun ei nähdä tonne ylös, jos siellä tulee joku keskellä tietä. Ei tullu, mutta mitään hittoa nyt. Rehellisyys maanperiin. Selvä. No, mennään niillä. Kukin tyylillä. Nyt näyttää kivalta. Löysin välivapaakin sieltä. Ei mennyt vaihde silmä. Harvempi sitä käy. Tällä reissulla käynyt aikaisemmin kerran. Edellispäivänä silleen kävi. Et jos kaksi kertaa about 1000 kilometrissä, niin ei se helposti sinne mene. Olen ollut tyytyväinen tähän vaihdella. Hyvä.
kun totti maahan pohjasta toi. Se tuli vähän yllättäen, että siinä olikin noin jyrkkä nyppylä. Sitten mennään ylös. Mennään joku vaaran laelle. 40. Ja lapsiakin vielä. Mä haluaisin, noissa sais lukea noissa, kun on noita lapsia, niin vuosiluku, minä vuonna se on laitettu, kun ne lapset saattaa olla jo perinyt koko tila. Kun katsoo noita, missä kunnossa noi on noi kyltit. Ne on Koikeron vaara. Täällä on jollakin ihan vaaran lailla tölli. Nyt tultiin niinku semmosille mestoille, että mitä on vähän niinku odottanutkin, että mennään tällaisia reittejä, käydään jossain vaarojen huipulla ja näin. Nähdään sitten mitä tulevaisuus tuo, mutta mä uskoisin, että nämä reitit vaan muuttuu mielenkiintoisemmaksi ja jännemmäksi, mitä pitemmälle tuonne pohjoisiin edetään. Se oli se vaara siinä. Tästä käännetään sitten taas pikitielle näköjään hetkeksi. Jaha, me saadaan joku tänne päin. Kyllähän täällä mahtuu. Siinä morjestettiin. Sitä on miettinyt tässä tosiaan, että kun tää tettireitti kuitenkin on aika tunnettu juttu ja julkinen homma ja monet sitä kulkee, niin mitäköhän mahtaa ajatella semmoset ihmiset, kun kenen niinku kämpän ohi toi menee jossain ihan hevotuutissa. Et ajatte, mahtaako ne olla tietoisia siitä, että siinä on just tämmönen reitti. Ei varmasti kaikki, mutta olettaako sitten, että moottoripyöriä on vaan niin p***tti maailmalla liikenteessä, että niitä kulkee vaan tolleen. En mä tiedä. Kyllä useampaa kertaa miettinyt, mutta en ole tainnut sitä vielä kertaakaan ääneen sanoa tässä. Mutta mä jatkan tätä pikitieajamista, palataan astiaan, kun tulee jotain järkevää taas. Joo, kyllä sieltä sitten löytyy taas Jokilehdon tie. Tuolla on edessä joku nyppylä, mikä on ihan näritty puista puhtaaksi. Se on sitä, mutta puissa on semmonen hieno ominaisuus, että ne kasvaa. Niin, ja täytyy kyllä sanoa tolleen, että vaikka noita tosiaan metsiä hakataan ja tälleen, niin enpä olisi mäkään ajelemassa näitä reittejä, jos ei metsiä, sanotaan näin, että metsiä hoidettais, koska suuri osa noista pikkuteistä, mitä tullut tässä vedettyyn, niin ne on nimenomaan sitä varten. Noho! Nyt ollaan puskassa. Komia. Otetaan vähän vauhtia oikein. Toivottavasti ei tule ketään. Ei täällä uskalla ottaa, kun tää on ihan... Tää on hieno. Ihan pusikoitunut reitti. Mennään tästä sitten ylöspäin. Katos. Hop. Kaikenlainen metsästys. Selvä. Tosta voisi lohkaista jotain hauskaa, mutta enpäs lohkase. Lohkaskaa joku muu. Hop. On kyllä muuta aika haasteellinen nyt reitti. Taitaa olla itse asiassa nyt haastava kuntoisin koko matkalla tähän mennessä. Tässä on kiveä ja uraa ja tälleen, että ei ole ihan naaman liikettä ajaminen. Tässä joutuu tekemään jotain. Nyt vertaa siis noihin muihin, että nyt mikään paha ihan normi henkilöautolla kuljettavissa tämä on, mutta siis verrattuna tämän reitin muihin osuuksiin, niin tää on nyt kaikkein
paras kuntosi. Sanotaan niin päin. Tää rupee ottaa heti käsien päälle, kun on kuitenkin jo kilsoja takana, niin sit täällä tekee mieli ajaa kuitenkin suht lujaa, kun pääsee tämmöselle vähän haastavammalle osuudelle, niin se huomaa sit siinä, että toi käsistä loppuu voimat aika nopeasti, että sit täytyy ottaa vaan rauhallisemmin. Katsotaas vielä, tässä tulee Mutajärvi. Oho, kylläpäs on kivikkoista. Miltäs näyttää? Oho, siinä oli muuten todella todella liukas kohta. Etupyörä lähti vähän hakemaan. Mutajärvi ei ole kovin mutasen näköinen. Siinä oli joku nuotiopaikka. Olisiko joku leiriytynyt siinä? Näytti ihan semmoiselta mestalta, mihin olisi hyvä teltta pykätä. Tästä lähdetään tonne päin. Aika poukkoilua tää on. Mihin me ollaan menossa? Kaitavaara. Oho. No niin. Nyt tässä on tekemisen meininki. Me tultiin muuten varmaan just sille nyppylälle, mitä mä tuolta kattelin, että on aika kynitty. Hidastui toi matkan tekeminen aika radikaalisesti. Tuolta ajeli 100 äsken, niin nyt mennään puolet siitä, jos sitäkään. Tuossa on taas tosi liukkaan näköistä. Ei tässä kamerassa välity näitä mäkien jyrkkyys lainkaan. Mä tiedän se, ettei tää näytä miltään, mutta tää on aika semmonen, että jos olisin ekoja kertoja maastossa ajelemassa, niin jännittäisi ihan. Nyt on isoja kiviä tässä. Tää hyvin pelaa. No, vesisateella voisi olla aika veikeetä nousta tätä. Ois aika monen puro tosta alas. Hop. Hopla. Tätä alamäkeen meneminen on vähän jännittävämpää. Pärrän jälkiä näkyy jonkin verran, että tästä on kyllä sateitten jälkeen menty. Tämmöstä mä oon niinku toivonut, mutta täytyy sit sanoa taas toivottavasti loppureissusta ei oo niinku melkein pelkästään sit tätä, koska sit se mun eteneminen hidastuu semmoseks mateluks, että ei tuu niinku hommasta yhtään mitään. Ei kai. Aletaan kohta muuten ole 1000 kilometriä ajettu kivikkoa. No, se on toi vesi kun valuu tuolta, niin se saa tämmöseen kuntoon nämä. Mikäs se on? Katajavaara. Ollaan semmosen päällä nyt. Semmonen nyppylä. Jaha. Tää on joku lätäkkökin. Ei he saappaa kastunut. Oho, siinä vähän etupyörä lähti hakemaan. Näitä sattuu. No tosi pehmeä hiekka kohta siinä. Myrkkykorpi. Seuraava paikka ihan tässä. Upeat maisemat. Siinä olikin pieni möykky. Onneksi näin sen ja pääsin tuosta vasemmalle koukkaamaan. Siinä ei ollut ihan niin syvä kuoppa. Se oli aikamoinen tuossa oikealla puolella. Oho. Semmonen. Tässä on tosi pehmeän näköistä kyllä. Joo, on pehmeitä hiekkaa.
tulee niin yllättäen tommosia kohtia, missä on tosi pehmeätä ja sit välillä on tosi tämmöstä sorasta ja hyvin pitävää, mutta sitten täytyy hyvin tarkkaan katsoa nämä kohdat, missä uskaltaa kaasua vääntää. Tullaan jollekin taas vähän isommalle polulle. Ei kun onko oikein, sanotaanko tätä jo ihan tieksi. Joo. Tulosjoen tie. Sitä lähdetään sitten paukuttaa tuon suuntaan. Siinä oli pitkää tollaista oikein niinku sitä, mitä mä oon tältä reissulta lähtenyt hakemaan, tollasia reittejä. Upeeta. Paljakkaan ollaan tulossa. Tuollahan näkyykin jo edessä laskettelurinteitä. Se on semmonen juttu kans, että tässä kerkee tulemaan 1000 kilometriä tälle mun reissulle täyteen just, eikä melkein. Se on meinaa 998.8 nytte. Kiva päivä ollut ajella. Toi kruunas vie. Tästä tulikin lyhyt päivä, että 260 kilometriä vaan. Mä oon nyt hyvissä ajoin jo perillä, että 3.49 kello. Tässähän on tankkauskin. 98 otetaan siitä. Kato, tonni tuli täyteen nyt. Se oli sitten tankkaus. Paljakassa perillä. En oo täällä käynyt ennen. Tossa on hotelli Paljakka. Käydään nyt vähän katsomassa, että mitä täällä sitten on. Siinä on kesäravintola Villas. Kato, siinä on Terde. Mä juon kaljaa tänään paljon. Ei kai, täytyy huomenna oikeesti päästä pitkälle. Mennään hotellille päin. Pieni pätkä siitä, että millaista hommaa toi on, kun lähtee hotellista ja pakkailee tota prätkää lähtökuntoon. Tuossa juoksee alhaalla kello, että jos tää pakkaaminen ei kiinnosta, niin on helppo skipata sitten sen verran eteenpäin. Siitä navigaattoria paikalleen. Se on Garminin Zumo XT. Helvetin hyvä vehje. Siellä on maastokartat sun muut. Tosta sitten noi sivulaukut. Kangaslaukut on ihan jees ja helppo ottaa pois mukaan ja näin. Eikä ole niin hirveä määrä tota kilkettä ja sellaista. Metallitikut, siihen liuutetaan ne paikalleen. Ja väliin tonne mä laitoin yhden irtohihnan, mikä tulee noitten laukkuja yhdistäveen remmin alle, niin mä saan siihen sitten sen 30 litran varustessakin laitettua päälle. Noi liukuu tohon paikalleen suht helposti ja kiristetään ja sitten noi pikalukot on koko ajan kiinni prätkässä. On helppo laittaa siihen. Helppo ja helppo. Aika piukalle mä ne on laittanut. Tukevasti noi tossa pysyy. Nyt laittelen tossa noita irtoremmejä sitä varten valmiiksi, että voin nostaa ton säkin tohon päälle. Keskimmäinen remmi, mikä mä just laitoin siinä ennen noita sivulaukkuja, niin se menee tosta niinku silleen keskeltä päälle. Ja sitten noi kaksi sivuremmiä, niin ne on noissa käden sijoissa kiinni. Siellä on semmoset putket, mistä voi takana roikkuja ottaa kiinni, niin kiertää sieltä. Pysyy helvetin tukevasti kyllä paikallaan. Sitten tankkilaukkua. Toi on Motonetista semmonen Faster tankkilaukku.
Siinä oli hihnoja, onko siinä sitten niin kuin 5 kiinnityspistettä, pysyy tosi hyvin matkassa mukana. Et semmoset systeemit tohon pakkaamiseen, ja mulla menee suurin piirtein vartin verran siinä, kun mä ulos tulen ja rupeen härväämään, että pääsen liikkeelle. Jaha, se oli sitten aamiaiselle. En menekään tohon, kun täällä oli niin hyvät safkat tässä kesäravintola Villasissa, että menen siihen ennemmin. Aika mahtava keli tänään. Ja huomenta vaan nyt sitten. Nyt on herätty tähän päivään, kun aamiainen syöty ja matka jatkuu. Aamiainen oli p***keleen hyvä. Perunamunakas ja kaiken näköistä muuta. Oli tosi jees tossa syödä ja terassilla kiva istuskella ja sitten vielä kahvi päälle ja on the road. Olin tosiaan syömässä tossa eilen ehtoosti ja söin elämäni parhaan hampurilaisen. Ihan valehtelematta. Oli niin jätti hyvää. Se pihvi maistui ihan taivaalliselta. Siis mä en voi käsittää, miten joku voi olla niin hyvää, että ihan vaan jo ton takia kannattaa lähteä käymään Paljakassa. Se oli toi kesäravintola Villas. Sälli teki niin hyvän hampurilaisen, että ei niinku oikeesti, ei. Meni ihan heittämälle ykköseksi meikäläisen hampurilaisesta, mitä on syönyt. Sitten kävi niinkin hauska tuuri, että hän antoi mulle vielä jäljen. Itekin prätkäilee niin oikoreitin tälle seuraavalle osuudelle, mutta se olisi tarvinnut, mä en saanut sitä naviin heitettyä, kun mulla ei ole tietokonetta mukana, niin maastokarttojen kanssa puhelimen näytöltä. Ja mä katsoin sitä tässä, niin totesin, että jos aurinko paistaa jostain muualta, en mä näe sitä. Jos mä pistäisin sen tähän, niin en mä nyt sitten käytä, mutta sain kuitenkin semmosen jäljen, että kaiken näköisiä kohtaamisia tässä reissun varrella. Viime yönä oli koko taivaan kokoiset revontuletkin tossa näkyy, että oli kyllä ihan siistiä. Ja se Paljakko vaikuttaa aika kivalta kohteelta. Se on hieno mesta. Mikä pub Riekkoko se oli vai mikä hemmetti nimi se oli? No joka tapauksessa niin pubi oli puoleen yöhön asti auki ja siellä oli aika paljon porukkaa, paikallisia nuorempia sällejä ja muijia kyllä pyöri siinä ja ihan hilpeissä tunnelmissa. Ei mitään, matka jatkuu ja nyt tänään olisi tarkoitus päästä Kuusamoon. Tuossa Taivalkoski on välietappi. Katsotaan, millainen reissu tästä tulee tänään. Oho, siinä oli ihan valtava möykky. Tää on Hallan maantie, Ukkohallan suuntaan menossa. Tuntuu siistiltä, että on täällä asti jo. Ruvetaan olemaan näteissä maisemissa ja tästä hommasta oikeesti nauttii. Ihan hyvä tää, että tämmönen loiva asfalttistartti. Täytyy sanoa, että mulla on kädet aika huonossa kuosissa nyt. Tai silleen särkee vähän semmosena, niinku mä oikein osaa kuvailla, mutta tuntuu siltä, että on tullut ajettua Rimpisuon tie. Tämmönen pätkä sitten heti alkuunsa. Ei sitä kauan ollut tuota asfalttia, mutta tämä on jees. Tää on merkattu, kuten kuvasta näkyy, niin pyöräreitiksi. Tuolta Paljakasta mä kattelinkin, se on semmonen pyöräilyreitti kartta, että oliko se 27 kilsaa Paljakka-Ukkohalla väli. Siitä se kääntyikin jonnekin mettäpolulle tuo reitti. No se vaan komia, kun pääsee aikaisin liikenteeseen. Ja tässä aamuauringossa on niin nättiä.
ihan niinku jotain pientä syksyn väriä rupeis näkymään, mitä ylemmäs tässä nyt pääsee. Hyvin hituisen vielä. Mielenkiinnolla odotan, miltä se näyttää tuolla oikein pohjoisessa sitten. Että millainen siellä on, en oo kattellut juurikaan, että mitään kuvia ja tälle. En tiedä yhtään, mikä siellä on tilanne. Onko se vielä vasta tulossa vai onko siellä jo ruska päällänsä. Kelit ainakin suosii. Aikamoinen mäki tässäkin. Se tää alamäkeen meneminen on vähän silleen jännempää, mitä toi ylämäkeen. Tulee himmattua aika tehokkaasti noin alamäki. Kilsaa nyt tälle päivälle ajoa ja mä sitä vähän veikkasinkin, että tämä saattaa olla vähän haastavampi päivä, että tässä on paljon tätä oikein mettätietä, näitä reittejä. Nytkin on aika tämmöistä kivikkoista, että nopeus putoo aika alas. No, välillä on parempaa ja välillä vähän kehnompaa etenemistä, mutta pitkä päivä edessä. En valita, totean vaan. Tätä varten tänne on tultu. 4. päivä on liikenteessä ja kyllä se alkaa vähän tuntumaan. Välillä saa vähän oikein vääntää kahvaa. Tulee tämmönen vähän mukavampaa hiekkaa alle. Jaha. Niin oli pehmeä ja märkä kohta. Vetin iso kivi siinä. Tommosia täytyy varoa. Aika ilkeitä kiviä paljon niinku. Tai ei paljon ja paljon, mutta aina välillä. Ja hienoista maisemista mennään siinä suota. Jonnekin nyppylälaille näköjään kiivetään taas. Kiivetään vaan. Kyllä mulle kelpaa. Ylöspäin on hauskempi mennä kuin alaspäin. Mutta ainahan sitä joudutaan toiseenkin suuntaan menemään. No niin. Taas mennä vähän isommalle tielle. Ja siinä tultiin pitkään tuommoista, että ei päässyt kovin lujaa menemään. Täällä ei paljon näistä mäistä ilmoitella. Etelämpänä, kun olisi tuommoinen nyppylä jossain hiekkatiellä, niin siellä olisi jo kilometrejä ennen, että hei hei hei, täällä tulee jyrkkä mäki. Tunnin verran ollut liikenteessä, niin kyllä mä nyt otan tästä alkuun vielä puoli tuntia ennen kuin mä mitään kusitaukoa pidä. Täällä onkin metsänhoitoa taas. Siinä on vähän runkoja kaatunut tiellekin, mutta nää on keritty sahailemaan pois. Pysähdyin tuossa vähän ottaa valokuvaa, niin huomasin, että mun oli rekisterikilpi aivan soirona. Jossain isommassa pompussa on lyönyt niin pohjaa takajousi, että toi ottanut kilven alareuna kiinni ja se oli ihan rullalla. Onneksi se on nyt pudonnut kokonaan pois. Onpas siinä syvä kuoppa. Suppako tuo nyt sitten on nimeltänsä tämmönen. Kilpi on nyt vähän surullisen näköinen, mutta aha. Lähdetäänkö me tonne oikeesti? Ei me tonne lähdet, se on vasta toi seuraava. Mä katsoin, että näytti ihan mielenkiintoiselta reitiltä, mutta se on kyllä tämä. Tämä mihin mennään. Luulisin. Nyt on hiakkasta. Tulee ihan virtaan. No olis sekin tullut tähän se sama reitti. Tulee ihan virtaa mieleen, kun oli niin pehmeitä hiekkaa tossa, mutta
Täältä varmaan alkaa vähän erilainen taas, joo. Hetkinen. Näköjään. Hyppää tietysti toi jälki tonne, mutta väärä nappi. Menee. Onneksi mulla on maastokartat tässä, niin tosta näkee, että tosta menee polku. Erilainen maasto nytte ja tuntuukin vähän jännältä tämä. Ei se mitään. Katsotaan, mitä tuolta tulee vastaan vähän. Jännitän, että tää pikku polku menee tonne, että ja siinä näkyy olevan joku brunni, että katsotaan millaisia siitä mennään yli, onko siinä, on siinä silta. Mä ajattelin, että onko täällä joku että joutuu oikeesti ajelemaan vedestä, mutta ei sentään, kyllä täällä on ihan silta. Miltä tämä näyttää? Joo. Vettä virtaa. Mielenkiintoinen reitti kyllä. Hienoa. Miten voikin olla näin erilainen maasto? Tuon pienen puron toisella puolella on ihan hiekkainen kangas ja täällä sitten ihan erilaista. Jaha, siitä lähti kaksi kurkea silleen, että tärinä käy. Peljästytin heijät lentoon. Sori, ei ollut tarkoitus. En tiennyt, että asutte täällä. Jaa, tämä onkin hienossa kunnossa. No, onneksi ei tarvii ihan tosta kaikkea pahimmasta kohdasta ajaa. Nyt on jo 16 astetta lämmintä. Saa heittää kahvalämpärit kyllä pois päältä nyt. Tiedä sitten vaihtaisiko oikein noin kesähanskat välillä. Ihan vaan vaihtelun vuoksi. Aha, täällä ollaan tekemässä hommia. On siinäkin keskellä metsää paljon peltoa. Täällä on maanviljelijät hommissa. Urakka homma näyttäisi olevan oikein. Siellä pistetään heinää menemään. Komioissa maisemissa saavat painaa. Täällä korkealla. Tuollakin näkyy kaukana. Karavaani kulkee. Ja koirat haukkuu. Täältä pääsi kätevästi. Ja siitäkin on laitettu tommonen matalaksi, kauhean kokoinen hiekkakasa. On siinä tasoittelemista. Kyllä on hienon näköistä, kun nyt näkee täällä pitkälle, kun tässä on tätä peltoa. Tonne tekisi kyllä niin paljon mieli ajaa keskelle vaan. Voitais katsoa vähän kierroa, mutta näistä nyt kuitenkin on jo vissiin heinät nostettu. Kaiken näköistä erilaista maisemaa sitä löytyy tältä reitin varrelta. Siinä sitä heinää menee. Tuoksu aika huumaava, mikä siitä lähtee tommosesta isosta tota. Enpä sviitti mennä ohi. Tuolla tulee risteysiä justiinsa. Niin, aika huumaava tuoksu tulee tosta heinäkuormasta. Aika veikee. Kyllä niinku tässä päristellessä niinku oikeesti on aika kiva näin. Kokee kyllä tämmöset tuoksutkin ihan suorilta. Ja noin takapyörät menee kivaan lintaan tossa, kun heiluu edes takaisin. Me ollaan nyt
Joukokylässä. Taivalkoski 77, sinne päin ollaan niinku menossa. Jaha, Satasen alue. Näyttääks tää teidän mielestä Satasen alueelta? Ollaan tulossa hyvinkin pohjoiseen. Joo. Ai s**na, siinä on hienon näköinen tila. Joo, ei muuta kuin 100 lasia ja menoksi. Ei oo pitkä matka ja sit taas käännytään. Kyllä mä rakastan näitä suomalaisia paikan nimiä. Oikealla puolella oksennussuo. Joo. Otin noin kahvalämpärit pois päältä ja ei tuntunut kivalta. Rupes heti oikea käsi oikein särkemään. Kyllä tässä niinku huomaa, että sitä on tullut käytettyä. Tää kahva on väännetty. Oikein mietityttää, että milläköhän se mahtaa huomenna särkeä. Et jos on ihan paha, niin täytyy melkein ottaa yksi huilipäivä. Jaha. Onpas nättiä. Mitäköhän tästäkin tulee? Traktori ja koira. Ei muuta kuin ohi vaan. Ja nyt onkin liikennettä tällä pienellä tiellä. Paljon. Sattupa sekin sopivasti. Miten kaikki kääntyy pois edestä? Onpa nätin näköistä. Tää on niin sininen. Ja hyvä pohja ajaakin. Pääsee oikein hyvin etenemään. Todellakin erikoisen näköistä, kun on tämmönen ihan valkoinen tie ja sinistä taivasta vasta. Paljakkavaara on tämä töppäre, minkä sivuitse mennään tässä. Ja lujaa mennäänkin. Joo. Maisemat on upeat. Ja vielä ei olla edes Lapissa. Ei ole asfalttiteitä näkynyt pitkiin aikoihin. On menty ihan metsäteitä ja tällaisia komia. Mulla on nyt 130 kilsaa tulee justiinsa täyteen tälle päivälle, että kyllä tää tästä homma niin sanotusti etenee. Pienen tauon mä pidin tossa, että 2 tuntia mä ajoin ja 10 minuutin tauko. Katsotaan kuinka monta kilometriä tästä nyt sitten päivästä tuleeko. Mä vähän veikkasin, että tästä tulee pitkä päivä, mutta onneksi mä oon nyt jo päässyt aika pitkälle, niin kuin hyväkuntoisia teitä. Niin välillä asfalttiakin sitten taas. 800 tien numero. Missäköhän mahdetaan olla? Katsotaas. Kyltti. Metsäkylä. No. Osuva nimi. Aika metsässä ollaan. Aha, siinä on joku yläkauppa ja metsäbaari ja tankkausmahdollisuuskin olisi ollut. Kenttärata.
Aletaan olla siis jo aika pohjoisessa. Koittakaa nyt mennä siitä sivuun. Menkää sinne joo. Se on hyvä paikka. No menkää sinne oikealle. Noni. Menkää sinne. Sinne oikealle. Oikealle. No menkää. Menkää mihin lystätte. Tosi upeeta suomaastoa. Kyllä nämä maisemat on vaan ollut aivan mahtavia tällä reissulla. Kyllä on kaatunutta puuta. Reitillä. Nonni. Se on rengas puhki sitten. Voi, se oli sitten tämmönen tapaus. Joo, kyllä siitä on joku mennyt läpi. Onko se ollut terävä kivi vai mikä homman nimi, mutta en tiedä. En tiedä, mitä tämän kanssa nyt sitten tehdään. Arse Eurooppa, kuinka voin auttaa? Jaakko terve. Moi. Hei, mä oon Ducatilla liikenteessä ja mun kumi puhkesi. Autioharjun tiellä ja Käkelän tien risteyksessä melkein Taivalkosken lähistöllä. Autioharju, tuolta Taivalkosken. Onneksi tässä on vähän kenttää tässä mestassa, mutta en olisi tarvinnut tätä. Mun oli tarkoitus niin kuin päästä tänään pitkälle, mutta nämä on näitä. Mitäköhän mä tämän kanssa keksin? Minkä takia mä nyt en itse rupea paikkailemaan rengasta? No ihan siitä yksinkertaisesta syystä, että mä koitin tuolla, siis ihan vertaisolosuhteissa, tuota rengasta ottaa pois tuolta Vanteelta. En ole onnistunut. En sitten millään. Niin mä en onnistuisi siinä tässäkään. Täytyisi olla paremmat työkalut. Ja mulla on toi takuun voimassa, niin mennään nyt tällä sitten. Ja tuleepahan nyt testattua, että miten homma toimii. Pakittamisen ammattilainen ilmeisesti. Jaaha. No niin. Joo. Se on jo tiistai-iltapäivä. Melkein jopa illan puolelle kääntymässä. 3:30. No, iltapäivää, mutta näin. Siinä menikin sitten yksi päivä vähän niinku kauemmin kuin piti, mutta nyt ainakin sain ton. Nyt ollaan matkalla taas ja päästy Oulun keskustasta pois. Vielä on ainakin kumi ehjänä ja kilometrit taittuu. Mulla meni nyt sit suunnitelmat uusiksi, koska tossa meni käytännössä 4 päivää hukkaan nyt tossa renkaan rikkoutumisessa, kun se sattui sitten tietysti just lauantai-päivänä, niin lauantaina ja sunnuntainahan ei tapahtunut yhtään mitään asialle ja renkaan sai vasta tänään tiistaina ja sekin iltapäivällä. Niin mulla ei nyt enää olisi varapäiviä yhtään enää sille reissulle ja se on kuitenkin kaikkein haastavimmat välit. Jos mulla toinen rengasrikko tulisi, niin mulla loppuisi aika täysin kesken.
En voi ottaa riskiä ja lähteä sinne enää, mutta nyt on toi sitten länsipuolinen tetti kuitenkin, tuli 1150 kilometriä. Ehkä mä pääsin sinne hyvin liki jo sitä kohtaa, missä toi itäinen ja läntinen haara yhdistyy. Nyt on sitten vielä se kaikkein parhaat vaiheet käymättä, mutta mä käyn ne joku toinen kerta. Nyt otin suunnaksi Saarisella Oijärven tiellä. Menen täältä Rovaniemelle ja Rovaniemeltä sitten suoriksi Saariselälle, jos jaksan ajella. Kello on jo 5 iltapäivällä ja mulla on 400 kilometriä taitettavana. Mä oon joskus 10 aikoihin varmaan perillä, että 5 tuntia täytyisi jaksaa ajella. Semmonen fiilis nyt kun monta päivää on ollut ajamatta, että kyllä tässä nyt mielellään ajeleekin. Mutta nyt rupes niinku toi hotellin yöpymiset, koska siis nyt on tosiaan tiistai, niin mun, jos rengas ei olisi puhjennut, niin mä olisin ollut eilen tai tänään jo perillä ja reissu tehtynä. Nyt alkaa toi hotellissa yöpyminen rupee vittaa, että haluaa omalle mökille. Melkein viikon yöpynyt hotelleissa, niin ei niinku enää, ei natsaa. Jos rupee väsyttää tuossa Rovaniemellä niin paljon, että ei jaksa painaa loppuun asti, niin sitten on vielä yhden yön, mutta katsotaan. Oulu oli kiva paikka. Sille onni onnettomuudessa se lauantai. Siellä oli pienet panimot, suuret oluet festari ja siellä sitten kävin maistelemassa erilaisia kaljoja. Pistin ympäri Oulua semmosella sähköpotkulaudalla, mitä siellä on, ja kävin katsomassa lähiökuppilat ympäri oikeastaan, että millainen mesta. Millaisia mestoja on, ja tutustuin uusiin hyviin tyyppeihin. Se oli oikein hauskaa. Oululaiset on ihan helmetin mukavaa porukkaa. Nyt tuli sitten tutustua 3 päivää oikein kunnolla siihenkin kaupunkiin ja juotua ja syötyä hyvin siellä. Majoneesipizza on ihan keksintö. Se tuli todettua. Ei oo mun juttu. Mutta muuten ihan jees. Joo, hinaus auto mut heitti lauantaina sitten Ouluun, niin tossa matkalla ensimmäiselle huoltoasemalle sitten ja 8-päki kaljaa siitä. Kyllä se siitä sitten lähti fiilikset taittumaan ja näin. Niin 1000 kilometriä tettireittiä oli kyllä aika paljon, että se toinen tonni kyllä olisi tehnyt mieli vielä tehdä, mutta ei voi mitään, toi rengasrikko sotki nyt sitten meikäläisen suunnitelmia sen verran ja että täytyy nyt sitten tehdä tämmönen ratkaisu, mutta ei se mitään. Joskus lisää sitä tettiä vielä. Ja nytkin tulee semmosia reittejä, mistä en oo niinku ikinä vielä tullu, että tää Oijärven tie on mulle ihan täysi kysymysmerkki, mutta tämmösen näköinen paikka tämäkin on, että kiva nähdä uusia mestoja. Hyvin kilsat kulkee. Polttoainetta vaan ei ole oikein tarpeeksi tälle reitille, että pääsis. Voi olla, että en pääse tonne Rovaniemelle saakka, mutta se onkin hyvä tekosyy sitten samalla laittaa lisävuori. Pysähtyä, tankata tuolta kannusta bensaa ja laittaa lisävuori tähän takkiin. Taitaa tulla vähän viileä tossa. Ranuan tielle, Simo 49. Me tullaan vähän eri reittiä, mihin mä oon tosiaan tottunut. Melko tummaa pilveä näkyy. Ja tuolla tulee ihan selvästi vettä. No. Toivotaan, ettei päälle tule nyt sitten. Ei kiinnostaisi nyt ruveta mitään sadevaatteita kiskomaan niskaan, mutta katsotaan millain käy. Tietysti sit jos sadevaatteet kiskoo niskaan, niin sitten ei tarvitse kyllä lisää vuoria laittaa tonne, kun ne blokkaa tuultakin niin paljon sadekamppeet, että
sit tarkenee kyllä. Ranuan suuntaan mennään siis. Hosion koski. Joo, ei kai se mitään. Mennään Ranuan suuntaan. 350 kilometriä olisi kohteeseen. Siinä on kyllä vielä paljon ajattavaa. 150 mä oon taidut tulla perille, niin siellä mikään kauppakaan enää on auki varmaan. Täytyy vähän katsoa. Ja sitten kun kapakit menee kiinni 12, niin en saa ruokaakaan todennäköisesti mistään. Täytyy vähän sumplia. Kai mulla siellä jotain kiinjäämissapuskaa, hernekeittoa, YMS löytyy kyllä tuolta mökin kaapista, mutta sen näkee sitten. Voi sanoa, että on vähän kylmä. Lämpötila putos 10 asteeseen ja mulla ei tosiaan vielä niitä lisävuoria on laitettuna. Tässä on satanutkin, mutta mä en oo saanut vielä sadetta niskaan, niin että se on tässä vaan aikaisemmin sadellut. Mulla olisi enää 36 kilometriä Rovaniemelle, niin en nyt yhtään kiinnosta ruveta pysähtymään täällä ja ruveta repimään noita niskaan, kun siinä menee oma aikansa. Ja joka tapauksessa mun täytyy tuolla pysähtyä tankille, jos mä pääsen sinne saakka, mutta pahalta toi näyttää, että siellä jotain vesisateen poikasta olisi. Tietysti sieltä tuli sitten vettä niskaa oikein kunnolla hetken aikaa. Ja sain kiskoon nää sadevaatteet niskaan, mutta sittenhän se veden tulo loppukin tietysti, mutta eipähän lennä kura nyt sitten noihin housuihin niin pahasti. Samainen vaan kun tuossa härväs vesisateessa, niin hanska kastu. Katsotaan nyt mit lai homma etenee, jaksanko lähteä tästä sitten jatkamaan matkaa. Vilkuttelee 4 kilometriä, että bensa riittäisi, 18 pitäisi vielä päästä. Millain vi***lla se voi just loppua sitten tälleen. Vaan niinku ihan just olisin tankilla ja sit täytyy ruveta purkamaan nää kassit tosta, että mä saan sitä bensaa lisättyä. Katsotaan nyt, jos tää sen verran valehtelis tämä jäljellä olevat kilometrit, ettei se nyt ihan niin lopu siihen saman tien, mutta 17 kilsaa niin kuulostaa kyllä vähän isolta määrältä, että sinne riittäisi. Täytäis tankkaamaankin vielä joutuu. Rovaniemelle tultiin. Jouduin siinä vähän jopa tankkailemaan, en viittinyt riskeerata, että bensa loppuu niinku. Näytti jo monta kilometriä nollaa ja sitten en halunnut tosiaan, että jossain tämmöisessä paikassa liikennevaloissa tai tälleen, niin loppuisi bensa, niin tankkasin sitten. Siinä nyt meni se 10 minuuttia, kun härväs noita kamoja ja silleen. 259 kilometriä on jäljellä Saariselälle ja kyllä mä sinne menen. Käyn syömässä ja tankkaamassa tuolla napapiirin Shellillä. Sodankylässä käyn tankkaamassa viimeisen kerran ja sitten käyn kaupassa. Ostan jotain valmiiksi sieltä, että on sitten kotona jotain tämmökillä. Joo, se on Rovaniemi tämä. Ivalo, Kemi, Muonio. Me otetaan se Ivalo suunnaksi. Se onkin sitten tänne. Ivalo ja ei muuta kuin hanaa. 7 kilsaa painetaan vielä sinne napapiirille. Niin siellä on toi Shellissä hyvä stopata, kun tässä nyt on jo tultu 250 kilsaa tänne hyvinkin, niin otetaan siellä stoppi. Jaha, tuollakin edessä vähän jotain satelee. Ei se huono, että se tuli kuitenkin tätä sadevarustettua heitettyä niskaa, vaikka kauhean härvääminen ja sitten se sade loppukin melkein heti, mutta kylmä tässä tulee. Nyt on vielä tämmönen sumukin päällä. 9 astetta lämpötila ja 195.
sen verran vielä matkaa. Pitkä päivä, tämmönen 500 kilometrin tussautus. Komia keli on nyt. Vähän kylmä tosiaan, mutta kyllä tää tässä menee, kun sadevaatteet kun jäi tähän päälle, niin ei toi tuuli tuu niin pahasti. Kyllä tän lisävuoria kaipaisi, mutta jos mulla on 167 kilsaa enää jäljellä, niin en rupee härväämään. Kyllä mä kärvistelen sinne. Upeeta, että on päässyt näin pitkälle. En ois viime vuonna uskonut, että mä edes niinku ajan Saariselälle prätkällä. Saati sitä, että mä ajan tettireittiä. Sumu alkaa tulemaan. Toivottavasti ei tuu ihan mikään hirveen hernerokka sumu missään kohtaa tässä. Koska sitten ei oo kivaa, kun ei näe noita elukoita. Kyllä tässä poroja on ollut jo tiellä. Joo, Sodankylässä tankilla kävi ja nyt paukutetaan sitten viimeinen pätkä, 118 kilometriä. Vähin käy ennen kuin loppuu. Kyllä nyt tekeekin jo mieli päästä mökille Saariselällä. Sauna lämpiämään ja kalja auki. Vähän tässä kerkee hämärtymään silleen, että videolta ihan kauheasti välttämättä enää. Tosiaan niinku, että hämärää tulee kohta, mutta onneksi mulla on nää. Saa vähän valoa lisää. Ihan vielä ei tarvi, mutta kyllä niinku hyvin valaisee. Nyt alkaa näyttää siltä, että näistä valoista on jotain hyötyäkin. Hehehe, rupee näkymään. Onneksi on tullut asennettua kunnolliset, niin näkee vähän paremmin. Vähän silleen mietityttää, että olisiko se varmaan kiva ollut nyt tästä jatkaa sinne, mutta tosiaan mulla on aikaa. Teen joskus myöhemmin se uudestaan sitten ja ei harmita. Nyt on vaan niin hyvä fiilis, kun tietää, että mulla on enää 59 kilometriä Saariselälle ja pääsen omalle mökille saunomaan ja ensiksi kyllä käyn varmaan, jos panimo on auki, niin juomassa kaljan siellä. On komia. Onneksi kerkesin vielä ihan, ettei ihan pilkkopimeitä tässä kerkee tulemaan, niin näkee hyvin, mutta kyllä nämä valot on hyvät, että näiden kanssa pärjää. Kun vertaa, niin kyllä näistä on hyöty. Porovaara, joo, tässä täytyy ollakin eteenpäin tästä aika varovainen, että mä varmaan lasken vähän nopeutta tähän viimeiseen 50. 23 kilometriä. Aika tehokkaasti tässä, kun pimeys laskeutuu, niin kyllä nopeus kans putoo. En uskalla ajaa niinku satasta sataseen alueella. Mutta ehkä se on ihan järkevää, kun täällä voi noita elukoita tosiaan olla. Lämpötila on myös laskenut. Nyt on 4 astetta. On vähän viileä, mutta en mä silleen palele. Et ihan ei hampaa kalisen ja eikä tunnu niinku mikään paikka liian kylmältä, että kaikki toimii. No, perse on vähän kylmä ehkä, mutta en mä tiedä. Sillä nyt ei ole mitenkään iso funktio tässä hommassa muuta kuin että istua sen päällä. Ei tää ollut yhtään niin tylsä päivä ajeluun niin kuin mitä mä luulin. Et mä ajattelin, että tää on kun on tottunut nyt painamaan noita mielenkiintoisia mettäreittejä ja näin, mutta tää on mennyt tosi nopeasti tää matka. Niin kuin tuntunut tosi helpolta. 7 kilsaa mä oon täällä. Varmaan monelle ei kuulosta kovinkaan kummoselta suoritukselta, varsinkin kun just puolet teettireitistä jäi nyt tekemättä, mutta kun mulla on jo tää pelkästään, että mä oon prätkällä tullut tänne Lappiin, niin tää on niinku mulle jo niin kova suoritus. Siis tulee ihan tyytyväinen olo, että en tiedä. Tää on jotain hienoa. Saariselkä. Täällä ollaan. Upeeta.
Menen kyllä katsomaan nyt, että olisiko panimo auki. Kaljaa tekis mieli. Yhden otan ja ajelen tästä sitten tuohon mökille, mikä on tässä ihan kilometrin päässä, no parin kilsan päässä keskustasta, mutta Eerenpesä ainakin on auki. Kyllä, tältä kaljaa saa. Huomenta vaan. Uni maistui hyvin, mutta heräsin kuitenkin ihan ajoissa ja nyt sitten täytyy mennä kaupassa käymään ja ostamaan vähän sapuskaa tonne mökille ynnä muuta tarpeellista. Käyn tuossa kääntymässä Kaunispään huipullakin. Siellä on vähän niinku pakko käydä aina kun tänne tulee ja en mä siellä viittinyt tietysti tuossa pimeällä käydä ja nyt on ihan ok keli, niin käyn. Tänään mä en lähde prätkäilemaan sen enempää, en itse asiassa tee yhtään mitään muuta kuin pesen pyykkiä ja keskityn olemaan ja lähden sitten tuonne kylille varmaan kapakkiin ehtoilla. Onpas mukava ajella nyt, kun ei ole enää painoa päällä. Prätkä toimi paljon paremmin, yllättävää. Joo, vähän epävakainen keli tänään, mutta eihän se mua haittaa sinänsä, kun ei ole tarkoitus tänään lähteä tonne kuualle, kun tässä kylän ympäristössä pyörähtää, niin tänne on kyllä upea kavuta. Vähän niinku tulee se fiilis vasta, kun täällä on käynyt kääntymässä, että oikeesti on täällä selällä, että tää on niinku se pakollinen paikka. Tuolla paistelee aurinkokin. Harmi, ettei nyt tässä, mutta tää keli nyt meni vähän tällaiseksi syksyisemmäksi. Noi hyvät päivät mulla hävisi silloin, kun odottelin rengasta, mutta näitä sattuu. Tää on sitä motorsporttia. Ja otetaan sitten täältä tulevaisuudesta vähän loppusanoja. Vaikka reissu ei mennytkään ihan suunnitellusti, ei se häirinyt sitä saavutuksen tunnetta, kun viimein näki oman pärrän mökin pihassa ekaa kertaa Lappiin sillä ajaneena. Tuolla se tää vähän paistaa arskakin, niin täytyy ottaa tästä pieni kuva. Mulla oli suunnitelmissa heittää joku pitempi lenkki vielä pohjoisissa, mutta kelit eivät suosineet ja tarkimmat katsojat varmaan tuosta matkalta huomasivat, että tuli tuossa pari kertaa vähän aivosteltua. Olin sitten pari päivää flunssaisena, joten oleilin vaan mökillä. Sitten kun tervehdyin, niin tuli siinä käpyteltyä saarisella maisemissa. Tietysti käytyä kylillä kaljottelemassa ja nollailemassa takana ollutta reissua. Saariselältä ajelin lopulta sitten vesisateessa Rovaniemelle, josta pärrä junan kyytiin ja kohti Tamperetta. Tampereelta suorita tietä kotiin Loimaalle. Reissu oli todella mahtava, vaikka päättyykin sitten asfaltilla suhailuun ennen aikojaan, mutta nyt odottaa sitten ensi kesän reissua todellakin innolla. Toivottavasti tekin. Jatkoa näille seikkailulle on luvassa. Pysykää kuulolla.